tilanteiden valossa hyvinkin tasainen peli kolmostilanne 12-11 KPL:lle, Kärkilä 30-26 KPL:lle. Ja onnistuit prosenttikin KPL on huomattavasti parempi, mutta Kite voitti 2-0, mikä tärkeintä. Niin kuin Sami sanoi tuossa haastattelussa, tärkeintä on tekee yhden juoksun enemmän kuin KPL, ja näinhän tässä nyt tapahtui. Kommentoi peliä, juoksuja ei kuitenkaan tullut kovin paljon. No ei tullut, että molemmat pelasivat hyviä ulkopelisuorituksia, tuli paljon, ja kyllähän meillä tuo nolla oli tänään. Rykkönen piti meitä kentätä puolesta mahdollisimman pitkään, että 7 kertaa 30 yrityksestä ja meidän päätteen. Meillä oli nolla vaikeita ja sitten vaan kairattiin. Nyt oli se tuttu ulkopelin kairaus tuli, että tuo Joni löi hyvän lyönnin siinä ja sitten pallon toisen löivät väliin. Että niiden mahtanut mitään. Että muuten oltiin siitä, niin kuin sanottiin ennen peliä, että se saattaa olla se juoksun peli suuntata toiseen. Että vaikka keli antoi kyllä mahdollisen lyödä läpi paljon. Ei saatu riittävästi tilanteita, niin sitten oli pakko näköjään ulkopelin kautta taas narkottaa voittaa. Mikä merkitys ulkopelissä oli Tonilla tänään? Viimeksi hän ei syöttänyt. No kyllähän Toni kun nyt syötti tuohon hommaan, niin näkee tuossa tilastossa, että ryhtiä tulee heti, että 12 tilannetta kaverille kotikentällä pomppujoukkueen vastassa, niin pitää olla tyytyväinen tuohon tilannemäärään. Itse lähdettiin 15-20 taktiikalla, että saadaan sen parinkymppiin nuo tilanteet, mutta kaveri pelaa hyvin ulkona mun mielestä, että ei siellä paljon tullut kuin yksi ilmanen juoksu. Ja Mikko, ensimmäinen peli pitkään aikaan, ettei tullut yhtään pistettä. Sillä tietysti on merkitystä lähinnä, aika enemmän merkitystä on sillä pelillä, mikä ulkopeli kohtalaisen hyvä, mutta sisäpelissä tapahtuu paljon, jos olisi huonoja ratkaisuja. Niin tuntuu, että niitä tapahtuu tällä hetkellä todella paljon, että koko ajan jostain niin kuin vaikutetaan sitä omaa pelaamista. Että esimerkiksi tulee mieleen turhat ykköspuolet, kopinnostot, palot, vähän huonot menot nollatilanteessa. Kaikkea sellaista, mitä me ei ole kovista tehty juurikaan. Ja niillä se vaikeutuu sitten pelaaminen paljon. Ja sitten tietysti ratkaisun, kun tuommoisen voi aina, että pomppu auki. Joni vielä teki sitä tilanteen, mutta että tänään ei ollut kyllä ei niinku riittävää semmoista suoritusvarmuutta sisäpelissä kopinnosta, just mitä vaikuttaa peliä. Ulkona OK-peli, Joni pelasi hyvän pelin tänään, pomppuja laittomaksi. Kaveri 11-13 on erittäin hyvä määrä. Kummallakin jaksolla kumminkin, toisella jaksolla 2 juoksua, se ykkös-kolmonen ja viimeisessä oli mun mielestä paikka pelata. Eka jaksolla ilmanen voittojuoksu siihen, että ei kovuus riitä tällä hetkellä, että ilman muuta pitää tiistata varten parantaa. Ja silloin kun käpeeksi itse näin paljon, niin vaikea on kyllä voittaa. Helle ei kuitenkaan niin pehmittänyt päätä. No ei, tänään me ei niin silleen tehty pääsisällä ihan järkyttävää määrää virheitä, että me tehtiin ihan suorituksissa, niin se oli huono. Näin on. Viimeksi Toni Lappeenrannassa oli tässä samassa tilanteessa, varmaan ollut useamminkin, varmaan hyvinkäänkin, KPL:ää vastaan. Silloin olet hyvinkin pettynyt, 2-1 tappio. Mitäs nyt sanot 2-0 voitosta? No olihan nuo tärkeät pisteet, mutta ja voitto on aina tärkeä tietenkin, mutta aika huonosti me on, tai siis erittäin huonosti, pelataan tällä hetkellä sisällä palattu jo pitkään aikaa, että jotakin siihen on pakko keksiä, että jos me tällaisia juoksumääriä ja näitä tällaisia tilanteita lyöä, niin pitäisi mennä 13 peliä jäljellä, niin saatetaan niistä 2 voittaa. Jos ei niin kuin muutosta tule. Aivan. Mun on pakko kysyä sulta, kaikki tyrmäsi minut ennen peliä siitä ja muuta, ja tämä tieto on nimittäin imatelta, että onko sun kyynärpäässä ollut jotain pientä vammaa nyt äskettäin? Me pelaan siellä niin päätetään. Aivan. Hyvinhän tuo tuntui pelaavan, eikä kipuukaan varmaan paljon tuntunut. Ei tiedä yhtään. Selvä. Toni, Joni, nyt mennään Joni. Ei Toni. Joni, saat olla suhteellisen usein täällä paikan päällä. Tänään aivan loistavaa peliä. Tolppa pysyy hyvin laavalla sisällä. Varsin mallikkaita suorituksia. Miten kommentoit omaa peliä ja miten joukkueen peliä? Kyllähän täällä tulee istuttua, jos näin puolet joukkueesta pelaa vähän niin sanotusti päin persettä. Sitten itse oli tänään kyllä hyvä peli, niin kyllähän siinä
paikallisten muiden autopalkkeilla. Mutta molemmat joukkueet pelasivat niinku hyvää ulkopeliä, ei siellä tullut niinku virheitä, mutta sitten mun mielestä oli myös kiteen, niin oli välillä vähän jänniä mokia siinä sisäpelissä, niin kuin meilläkin. Niin oli tuon verran nyt tänään parempia. Ja ihan tuo aika nahupeli, jos miettii, että minkälainen keli oli lyö pinnoja. Ja sitten joku Rytkönen lyö kolmosjatkeelta läpi, niin on se nyt vähän mielenkiintoinen. Semmoinen tänään. Aivan, ei pidä halverata itseään, mutta ootko käynyt metsässä viime aikoina, kun toi tolppas tuntuu pysyvän aina paremmin ja paremmin laudalla? En ole käynyt, mutta eilen tämä faniklubin jäsen, tämä 80-vuotias, ehdotti kyllä, että tässä sun taas mennä. Kai mä sitten siitä vähän otin kurjalla sitten.